Äiti pojastaan pappia toivoi, mutta tänään se ei onnistu, koska tänään ollaan matkalla Mordoriin, kun ensimmäinen yleisöennakko on alkamassa Turun kaupunginteatterin Taru Sormusten herrasta näytelmästä. Mutta ensi syksynä me tavataan erilaisissa merkeissä, toivottavasti vähemmän karvaisissa myöskin, kun ensi iltansa saa. Hyvä yleisö, tervetuloa Turun kaupunginteatteriin. Taru Sormusten herrasta ensimmäinen pääharjoitus alkaa 15 minuutin kuluttua. Ovet katsomoon ovat nyt auki. Oho, vartti aikaa. Niin, syksynä ensi iltansa saa tästä asti aikaa musikaali Seinäjoen kaupunginteatterissa. Eli silloin minä, Olli Rahkonen, hei, siirryn jouhevasti täältä Turusta Seinäjoelle. Ja tehdään toivottavasti aivan mahtava esitys ja toivon erittäin paljon, että te tuutte sinne ja nautitte täysin rinnoin hyvästä musasta ja teatterista. Nähdään syksyllä 2018. Moikka!